Kärkin hiihtokuumeen keskellä nyt päästään nauttimaan myös futsal-huumasta EM-karsintaa Vantaalta. Suomi vastaan Italia ponnekasta perjantai-iltaa selostamasta kaikille futsalin ja urheilun ystäville. Suomi on siis kahden pelatun kierroksen jälkeen lohko viimeisenä, mutta kaikki mahdollisuudet Hollannissa pidettävään lopputurnaukseen on edelleen elossa. Tässä nähdään vierasjoukkue Italian avauskokoonpanoa. Ja tässä Micho Martićin miehistö. Kuten on tullut mainittua, niin poissaolijoita on, mutta nyt tässä tämä aloittava nelikko. Savolainen tietenkin maalilla ja Intala, Korsunov, Lintula, Korpela. Sellainen mansekenttä. No joo, kaikki on siellä alunperin saanut futsalo. Pikkarainen FC Kemin pelaaja oli karanteenin takia sivussa edellisistä peleistä, mutta nyt onneksi mukana Nikolani pääsee sitten vetopaikkaan ja sieltä tulee maali. Näin Italia rokottaa ja Juha-Matti Savolainen manailee. Kyllähän se halvalla tavalla tulee ja ei missään nimessä sitä, millä Suomi on onnistunut menestymään tässä viime vuosina. Joo, toki on aika tommoinen peruskuvio, mutta yleensä noin hyvä veto ja tulee vähän maskista, mutta erikoistilanne putki Suomelle. Lintula vastassa on Nikolodi ja nyt pystyy Nikolodi hoitamaan hyvin puolustusvelvoitteensa. Murillo, Japa Vieira ja nyt tulee loistavasti ja niin vain Japa Vieira tekee toisen maalin. Ensimmäinen yritys ei mene sisään, mutta taidokkaasti maassa maate. Tämä maalipyssy osuu. Joo, kyllä se oli erinomainen pitkä pallo sieltä, tässä me nähdään hidastettuna. Ja no se on maalintekijän maali, että siinä hyvin Savolainen tulee tähän ekaan palloon, mutta sit vaan reboundi kimpoo suoraan Sapa Vieralle ja tekee maali. Niin vähän tässä on joku sellainen, että no siinä on tuuria. Hänkään ei sitten Katarista tänne Vantaalle asti päässyt. Joo, se Hosian tilanne on niinku lyhykäisyydessä, että toki Katarista pääsee Suomeen, mutta hän asuu siellä Katarissa. Ja no nyt on poikka Junno! Yes! Junno tekee! Ei sitä voi ihmetellä! Se on Jarmo Junno, joka jälleen kerran. Kyllä. Nyt ei tarvitse runnoa, vaan nyt voi rauhassa sijoittaa. Nyt. Mutta kun kova maa on vastassa, niin se on melkein varma, että maalintekijän tilastosta löytyy Jarmo Junno. On Junnolla maalitakuu näissä kovissa peleissä. Tämä oli juuri se, mitä Suomi kaipasi. Jarmo Junno. Ja viitasti kenttäpelaajana ei lentävänä maalivahtina. Voitto maalissa tällä hetkellä kiinni. Nyt olen numero 9, Japa Vieira. Murillo, Japa Vieira, De Matos ja Savolainen! Joo. Näitä tarvii Savolaiselle, jos meidätään kamppailla pisteestä. Mutta taas oli hyvä torjunta. Hienosti sahaa Italia. Paika De Matosille ja maajoukkue debyytissään ei onnistu maalinteossa. Ainakaan vielä on uutta paikkaa ja nyt on sitten Roppa Kaupala myös onnea matkassa. Korpelasta taitaa kimmota Savolaisen ulottumattomiin ja Italia siirtyy takaisin kahden maalin johtoon. De Matos maalin tekijä. Joo, se oli Matoksen ensimmäinen maaottelu maalikin. Siinä kävi tosi huonoa tuuria. Tuuriakin on välillä ollut mukana, mutta tässä ei sitten De Matosin veto epäonnistu miltei täysin. Ja kyllä, ja nyt Suomi ottaa sitten ton Savolaisen penkille ja Korsunov tulee sinne Korsunov siis Savolaisen tilalla. Junnolle haetaan vetopaikkaa. Junnon veto tuleekin nyt. Miarelli kierteisenä tulee ja Junno ei vaan yletä. Olipa se upea tuo veto kyllä Miarellilta. Oli. Tässä me kohta nähdään hidastettuna, kun se on. No ei, se on vaikea se on mennä, kun toinen pääsee vetämään, mutta se on painotettu siellä, että ota se vasen jalka pois, mutta ja Suomella on kolme rikettä, niin siinä olisi voinut ehkä ottaa. Mutta tilanteet tulee nopeasti. Ja tässä nyt tämä Jarmo Junnon venytys. Siinä kyllä voi ihan puhtaasti tässäkin hidastuksessa sanoa, että ihan kaikki kyllä yritettiin tämän estämiseen tässä päässä. No, mutta tuossa Intala ja vanha. Kyllä. Kyllä se haaveilua oli.
Niin, siihen pitää olla niin kuin valmius, eikä voi, että no, ei voi tulla semmoista, että no mutku. Että kyllä sen toisen pitää ottaa se. Kulma Suomelle Pikkarainen antamaan. Sinne maalille pelataan Lintula ja Lintula! Yes, sieltä tulee kyllä. Lintula maajoukkojen raavausmaali. Sitähän tässä koko ilta odotettu. Nyt se tulee. Vielä on minuutti 22 sekuntia jäljellä pelikellossa. Kyllä. Suomi kaventaa. Siinä putoaa Miarelliltä pallo eteen ja tänään todella energisesti pelataan.